jostain syystä pitää ihan hyvin. Jaksattiks te vielä vähän pystyntä? No niin. Nyt on hyvän näköistä. Lauri! Lauri! Vet maata! Maata! Huominta. Huominta. Sokerit. Onks tää pala sokeri? Kyllä se on tatalla yksi pala. Joo. Mut no, onks? Palakaa. Kyllä tää on niinku silleen ihan kidemmäisessä vuodessa noin suurimmilta asia. Otit sä jo tästä? Vaatteet kuivuu myös tuossa kelissä pikkuhiljaa ulkona. Eikö se ollut kuivunut? Ei. Kyllähän mä pistin sinne silloin, että mä herätin sen uudelle henkiin ja mä jätin siihen muutama klapin, että mä olisin käynyt lisäämässä, mutta mä tulin sitten tonne noin niin pistää valmiiksi, että mä olisin heittänyt ne klapit vielä sinne. Sitten mä nukahdin tämän. Ei se sille mitään voi. Kävele vähän hitaammin, että mä pääsen. Menkää vaan kamera käy. Kauemmas. Keppimies haluaa varmasti nähdä, miten tämä on kehittynyt. Muista, että hän vaihtoi opetukseni keppitekniikkaa. Haluan vain oppia kaikkea. Vai hyvä kumppu riittää. Voit... Jepi, jepi! Okei, okay, ja vauhissa. Joo, jatkuu. No, olis teillä. Jatkuu. Mikki. Keppimies haluaa varmasti nähdä, miten tämä on kehittynyt. Muista, että hän vaihtoi opetukseni keppitekniikkaa. Haluan vain oppia kaikkea. Kea. Hyvä kungfu riittää. Sitten osaat kaikkea. Tässähän piti olla aavikko. No niin, se oli hyvä. Hyvä kungfu riittää. Mitä helvettiä sä siinä teet? Tässähän piti olla aavikko. Et voi väittää tätä omaksesi. Et voi väittää tätä omaksesi. Ha! Tätä ette voi ainakaan tuhota. Aavikko ei kuulu kenellekään. Tätä et voi ostaa TV-sopista. Käy. No vitsi. Maki edeltä, Xing, ota asennut siltä. Et voi väittää tätä omaksesi. Tätä ette voi ainakaan tuhota. Aavikko ei kuulu kenellekään. Mutta nyt tämä kaikki on minun. Minä määrään täällä. Kukaan ei voi tulla hiekalleni. Repen parta tolle. Sorry, anteeksi. Parta rupes lepattaa vähän liikaa. Kuka on meni suuhun? Et voi väittää omaksesi. Ei niin. Et voi väittää tätä omaksesi. Et voi väittää tätä omaksesi. Haha, tätä ette voi ainakaan tuhota. Aavikko ei kuulu kenellekään. Mutta nyt tämä kaikki on minun. Minä määrään täällä. Ja tässä vaan unohtaa jotain. Sä potkasit 6 kiloa hiekkaa Maken silmään. Niin. Kukaan ei voi tulla hississä alas liian pitkälle. Uudistamaan. Et voi väittää omistavasi tätä kaikkea. No en niin. Aloita siitä. Aavikko kuuluu kaikille. Eikö aavikko ei kuulu kenelle? Uudestaan. Kukaan ei voi tulla hiekalleni. Äläkä pidä semmosia taukoja. No ne tulee siellä, kun mä joudun miettimään. Joo, no vielä. Aavikko ei kuulu kenellekään. Tätä ette voi ainakaan tuhota. Väärä repliikki. Minä määrään täällä. Ja se sama kuin äsken. Niin, just joo. Aivan. Niin. Joo, mistä on minä? Aavikko ei kuulu kenellekään. Mutta nyt tämä kaikki on minun. Minä määrään täällä. Kukaan ei voi tulla hiekalleni.
Ha. Vitsi, mulla meni moga. Mun piti sanoa, mutta mä ajatin sanoa. Joo, okei. Okay. Meinas tulla se aavikko, ei kuulu kenellekään uudestaan. Nyt se tulee uudestaan. Aavikko ei kuulu kenellekään. Mutta nyt tämä kaikki on minun. Minä määrään täällä. Kukaan ei voi tulla hiekalleni. Vittu! Kukaan ei voi omista kaikkea hiekkaa itsellään. Joo. Vasemmalle. Antaa mennä. Jalkoi liikuttaa, niin sai sellas... Se oli justiin sillä, kato, kun se tausta meni semmoksi ihan blurriksi. Siihen pystyy keskittyä sitten siihen juttuun. No. Väärinpäin olen ihan päässyt sille. Jalka näkyy vähän. Ei tollasii pääs kaikilla autolla kokeilemaan. Kato peijoni. Melko lailla sytty. Ei se kyl pitäs. On se alaviistosta yritä katsoa. No joo, on toi kyllä. Yritätkö nyt saada siitä videollekin kuvan, kun sä kuvat stillin kuvan? Toi on kyllä niinku ihan naurettavan näköinen, kun sä siirtynyt monta metriä sivuun. Ja kun se on joku niinku... Niin se onkin just sillä lailla tehty. Tätä pitää sivusta katsoa tänne. Buff. Siitä tuli aika hyvä lämpö silleen. Niin tuli jo. Mä just sitä meinaan, että se on aika äijä, joka vetää siitä metrin päästä. Koska me oltiin sen 10 metrin päästä alkaen. Niin. Sulla lämmin pulla. Silleen. Perään. Hyvin mitä? Ei. Se oli aika hyvä. Joo. En tiedä. No. Tuolla toi tienpätkä. Meikä hakee tiiä. Varo. Kivasti kättä lomme. Mennään vähän tuolta oikean kautta, niin voi olla, että saadaan käännetty ympärillä tässä. En. Tonne, niin joo. Nyt. Mä oon kyllä pyöräyttää kokonaan. Jarruta! Kokeillaan syöntää, jos mä haen eteenpäin. Ei saa niin jyrkää. Akku esi. Työn. Saiks kuva? Joo. Lauri leikyy turkkiin, saa antaa vielä. Onks se iso pudotus? Työntäkää mieluummin taaksepäin. No ei nyt työnnetä tonne, se kierrät ympäri. Piri tuota. Saaks pidetty samoin? Saa. Lauri. No. Lauri. No? Jos mä en osaa näitä reikähommia, niin sä et ainakaan osaa näitä ympyräjuttuja.
Onko niin pahasti kosti? Hyvä, että ainakin joku kuski. Nukuu vaan sinun vuorostani. Mitä? Voisi olla siistiä vetää siitä alas. Missä tää lärpäke tästä? Joo. Hei, wow. Jaano. No, mikä on fiilis? Ihan hyvä. Hyvä. Tää on pätevää toimintaa. Niin. Kun ei oo muutakaan tekemistä, niin tulla taas nauhoin nyt saatana viimeisetkin tähän näin. Niin vittu. Minkäs teet perkele? Helvetti vittu saatana. Missäköhän se... Et sä voi olla noin lähellä. Miten kaikki niin? Tippuu syli. Joo. Joo. Kyllä te muuten aika hienosti välitte sinne. Kuuletusta. Näyttelijä lähtee tulemaan. Lauri, varovasti katolta pois. Miten pojaa sinne? Okei, Make tuu vaan ulos. Se jää semmonen pieni huole, jos piti ryhmiä. Mitä? Siellä jäi semmonen ankee. Sinä pieni perseellä pyörittää siinä niin, että kukunut ennen. Sori! Niin, kyllä tätä voi tälleen. Tuo oli kivaa toi katolla tässä. No ne! Nyt päästään niinku asiaan. Lauri, kypärä. Asiaan. Ei tässä nyt vielä lähde tuota vaan pois. Ja se vedetään pari siihen ja sitten tota, siihen, että näkee. Eikö olisi paljon matkempi vetää se autolla silleen? Kuupataan tonne konetilaan roikkumaan alaspäin sellainen punasoihtu ja sitten kun annetaan mennä tai jo valastaa toi tie tuolta auto punaisella. Tää pitää tyhjentää tää te auto. Täällä on joku vitun tunkki, joka aivan taatusti osuis meikin. Se on muuten totta. Jotain muita tällasia. Muita kiviä ja kaljapulloja. Opa. Ei se penkki pidä sua päivä. Niin, se on se turvavyö. Heilottiles penkki. Ota sit kaulahuivi silleen, ettei tuu nirhaumia tohon noin vyöstä. Sehän täällä on niinku kiskoja. Se kaulahuivi ei olis muutenkaan huono idea, kun sehän voi lentää lasisirua huono. Mm. Mulla on tossa tommonen joku huivi tuon repun pohjassa. Alot! Joo. No niin.
On ja pysyy. Se ei lähde siitä edes vetämällä. No, mutta se kääntyy tästä ympäri työntämään. No ei se kun nyt vetää tuosta nyt leijit tuolta takakinnasta pihalle. Ei tietenkään räjäytetä. Täällä on turvallista. Niin hilkku lähtee se kaatuttaa. Älä. Ei. Pyörä on jo noussut. Mm. Menikö sinne joku sisälle? Mä avaan tästä tälleen turvallisesta alla. Niin, me saadaan toi helpoite pois tosta, kun kierräytetään se ympäri. Ympäri, aivan. Niin, se, se kierrittäminen kun... on raskasta. Sit jos se jää katolleen, niin sittenhän muuten vängätään. Sitten mä joudun lataamaan itteni uudestaan tohon transsiin, että mä pystyn vetämään tämän. Mäkin voin vetää sen. Sä voit ottaa ensiksi sellaset ruutihatsit, niin sit se on mukava. Vähän tosta olisi voinut päästä kans helposti, jos olis vaan ajan silleen... Ei. Ei pääse. Niin se tulee, se, silloin se pitäisi kaantua toiseen suuntaan kuin keskipakoon. Se on välttämättä kaadu. Jollain on hauskaa, kun ne kattelee tuota autoa. Joo. No niin, lähdetään mennä. Sulla on takarengas. Tää on kairaa. That's it. Sitä saa kaivettua helposti. Okay. Muutenkin. Kamera pyörii. Hyvä. Ottakaa vielä vähän. Tai ollaan kädet alhaalla, nyt ei tarvii. Tän tämä vähän lungin. Sä nouset ylhä. Hei perukki! Perukki, plera! Perukki! Joo, se hakee. Loistavaa. Missä plera on? Se on sieltä takapenkillä, mä heitin sen sinne kuplaan. Kein! Meinas käydä virhe. Meinas vähän stygähtää. No niin, nyt alatte heti toimii. No vitsi, sä oot pistäis päähän kunnolla. Kiekki! Toi! Okei, okay, nyt on nouse alhaalta. Ei mitä? Sitä oo... Mitä ei sitä oo ennenkään koputettu. Kermanakit ei pala. Me jotain sivust vielä. Tää on kermanakit ei pala. Älkää puhaltaa sen. Älkää puhaltaa. Ei puhalleta millään. Kermanakit ei pala. Lisää tulta. Tulta, joo. Solone. Anna sen sytähtää. Pidä sieltä kaappiin. Okei, okay, mennään sit vaan. Hengitystä pidätellään. Nyt. Tilttaa ensi. Sano sit, kun oot alhaalla. Huuda jotain. Joo. Eli nyt alkaa tilttaus. No älä, täällä on niin huonosti tätä savua. Matalaksi. Laita se pään päälle sulla. Mä otan uudestaan tilttauksen. Joo, huuda sit jotain, kun se on alhaalla tilttaus. Kiireesti. Tilttaus alkaa nyt. Joo, nää. Missäkään kakkoskamera on? Täällä. No, se oli hyvä. Vedetäänkö viidestään? Pitääks meidän vetää toinen samanlainen satsi siellä kopissa? Kestää, kun mä olin taas ulos hengittää. Ei, matala! Mistä pää päälle? Niin hyvä, kun jatkuu.
Pyörii koko ajan. Tulta. Mä odottelen. Joo. Joo, anna mennä. Se täällä tulee jo niin hyvät savut, ettei sitä tarvitse. Ja missä me pyöritään? Samas meistä. Täältä ei kyllä näe mitään. Ei kun toisen suuntaan, toisen suuntaan. Oli aika hyvän verran savu siellä. No näyttää vieläkin puhaltelevan. Jäi vielä se yksi savun laittamatta. Oi joo. Jäädäänkö vetämässä? Niin. No. Odotellaan. Jos joku kello keuhkot vähän mennä kamaan. Olemaan. Toi oli nimittäin aika messevä tästä sivusta kannattaa. Niin, no, mutta tuolta ei. No meillä on toi sivukamera kuitenkin. Nää palannut nää kaikki tatsi. Ai joo. Kas. No hän saa lähteä sit. No niin. Mut toi oli tosi huono paikka, että se savut on myöhemmin. Oli pakko lähteä taas vetää. Eikö tää jumi? Ei, nyt se sudittää. Mitä se nyt tuntuu paljon paremmalta kuin viime? Tee nyt. Wow. Tää on matka. Mitä toi oikein on, kun siitä jää tuonne kauhean liekki jää räänsä jäljellä? Napalmii se. Hirveen napalmii. Nyt niinku jotain gräsänderi. Kauri, takin taakse se ensi aluksi. Loppuun. Okei. Niin, just. Mitä en mä tiennyt, että tää pamahtaa. Mä säikähin sitä ihan hulluun, että meni siksi reisille ja se alkoi tossa. Joo. Sama tää. Hei, Joni törmäs muhu siinä, kun mä säikähin sitä famaa jostain. Pitäis näitä yks vielä tuota kaivaa, näitä on nyt 50. Ei purista, mut kyllä sä saa tolle joku napauttaa. Otsani kyllä. Ottaa huomenna hirveä kipeä, mikä kauhean jysäri. OK! Ootte valmiit? OK! Jep, oi, sori, okei. N, Y, T, nyt! Missä se on? Missä mikä? Se on? Hei, jos sillä on vielä yksi punasoihti, niin otetaan kävely uudesta. Joo, tuli oikein kommentti. Joo. Oli semmonen pieni lämmin henkäys, mutta ei lähelläkään polttavaa kuumuutta. Mä yritin niinku... Et nyt nää kananmunat tässä kiristää naamassa ja... Lyödä siitä vielä loppuun ja sitä... Aattelee, että ois pärjännyt ilmankin ihan hyvin. Mut hei, varo, se pasahtaa. Okei, mennään ottaa uusi. Oliks mestari ihan hakoteillä?
Ei ollu. Okei, okay, siihen saa riittää. Tässä parhaita. Saa riittää. Mä haluun kans pitää, mä haluun kans. Kiva. Matti, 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 äkkiä. Äkkiä, Matti. Vähän jätkät on ihan munassa. Niin ollaan. Metsä saatte. Saan. Et saa. Tunget se mun pyllyy kuitenkin. Niin tungenkin. Lähtisikö ihan fleda paljon? Nyt vedä vähän miekan jäljeltä. Tää on savua tän soihdun jäljeltä. Oho! Vähän siististä. Se ei niinku pysä... Se niinku hyppää pois. Ihan sika hauskaa. Kokeile lähteä, että on kuusi palaa.